Ciao, meikäläinoet ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Hunger Gamesia Mineplexissa mapissa Aztec Island. Ja me lähdetään tonne suuntaan ja koittaan tappaa kaikki. No, otetaan tästä jotkut hyvät armorit kautta tavarat nyt ensin. Vaikka kivimiakka, iron chestplate ja rodi olisi ihan jees. No, puumiakka, iron kengät ja tommonen snowball, eli aika tarkalleen se, mitä mä haettiinkin. Mun hiiri on ruvennut nykiin silleen tosi niinku vähän, että se on kääntynyt ihan koko ajan, mutta se varmaan johtuu jostain Minecraftin jutusta. Se on tyyli aina silloin, kun joku käyttää sen kitin muhun, niin sit nykäsee silleen niinku väärään suuntaan, niin se on vähän häiritsevä välillä pelata. No, mut tuskin mun 80 hiiri nyt vielä laho. Se kumminkin vasta vuoden ollut. Mä oon siis sunhacker. Okei. Katoit toi häkkäs, mut mul tuskin rendas blokit sinne asti, niin... Joo. Noni, sitten. Aha, meillä olikin jo bovi. Noin. Sitten. Lisätä varmaan kivimiakka nättiin. Noni, nyt on hyvä. Ja rodi. Nyt jos jossain olisi porukkaa, niin olisi muuten ihan... Niinku... Etsi tulis tulessa taas. Silleen niinku vois piästä kaikki. No nyt löytyi kompassi. Saattaa löytyä porukkaa. Hyvä. Löytyykin. Se on tärkeää. 9 trackia vielä. 33. Ah, se on siinä. Mä en nähnyt sitä. Hei, sillä on chain host. Au. Ah, se otti vähän turpaa. Eikäs niinku kovin vähän, se otti oikeesti turpaa. 12 trackia vähennettiin. 55 blokkia meidän edessä. Täällä. Näyttäis olevan tyyppi. Tuossa on muuten enchanting table. Nyt mennään siihen häkkiin. Enchantataan meidän miekka. Kerättiin ihan hyvin, vaikka tässä on tyyppi. Ah, silläkin on enchantattu miekka. Se vetää jotain no armor challengea ja sitten sitä... Siitä sitä... Et saa... Okei, sieltä tulee joku tyyppi. Pieksin tän mieluiten eka. Vitsi, kun tää spawnaa just tähän eteen koko ajan. Koittaa juosta. Täpä taas. Noin. Mitäs nyt suu pannaan? Koetapa huviksi syppää sit laavaa yli, katsotaan mitä käy. Ai se hyppää tuolta kaukaa. Ehkä me ei mennä sinne. Saada vielä turpaa ja muuta. Beho. Tai Killaura tai joku. Me ei haluta fightaa tätä. Seems about right. Jack player. Hackeri. Kuus kolme. Enumizer. Tapetaan se. Se on joku suomalainen. 28 blokkia tänne päin. Se on tolli ylhäällä, en mä halua tappaa sitä. Tai noin vois. Jos näkyy tästä. Ei näy. Missähän se on? Eikä sillä ole väliä, mä haluan suplin. Meillä on yksi tappo. Eino, jos et akseptaa, niin ei pelata sunkaan Eino. Sä sanoit Eino kaksi kertaa. Ihan sama. Ei oo mun ongelma. Turbo mummorekta. Tää on ihan semmi hyvä pelaa mun mielestä. 25. Okei, ei se ollutkaan niin hyvä kuin mä muistin. Tästä mä saan vaan ihan jäätävän kombon siihen. Sillä et se ei sano oikeesti yhtä hittiä mua. Hei, vois äkkiä käydä... Tekee arroveita, se on tärkeimpää. Tässä on enchant, ei ku crafting table siis.
Noin, me saatiin 8 arvia lisää. Voitais ottaa arvit tuohon esille ja kompassi tuohon esille. Piaton scrossatko Eino Matserin kaa? No on tyyliin tiimi tai jotain. En tiiä. 92 blokkia. Onks mulla mikä tässä poiriks nätti? Check player. Why? Yay! Noniin, ei oo enää häkkäripelissä. Nyt se on 2v1, koska nää varmaan tiimaa. Mutta eikä sillä väliä. Tää on vähän tylsempi peli, mutta eiköhän me löydetä jostain vähän kivempikin peli jossain vaiheessa. Tai eiköhän sieltä tuu jossain välissä. No niin, nää on tiimi. Nää on tiimi. Ei ookaan. Kiitti. Kiitti suplista. Voidaan. Ah, mä ajattelin, että me otetaan reilu, mutta se hyppäsi johonkin. Lol. GG. Vittu. No niin. GG, kiitti kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäsitte, tilatkaa kanavissa, ette olisitte vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen. Ciao.